ennen kuin me tehdään yhtään mitään tällä videolla, niin tää on kaupallinen yhteistyö ideakeittiöiden kanssa. Muistatteko, miltä meidän vanha keittiö näytti tässä talossa? Ihana metsästys, kesämökki, pirtti, keittiö on nyt häipynyt. Ja tästä tulee kaikkien aikojen keittiöremonttivideo, mitä kukaan on ikinä tubessa nähnyt. Sillä meidän keittiöremontti on nyt valmis. Eikä mikä vaan keittiö, vaan unelmien keittiö. Mä oon Thomas. Mä oon Titta. Ja me ollaan Ikilomalla. Tervetuloa Ikilomalla kanavalle. Paina tilaa nappulaa. Ja tykkää, jos sä tykkäät remonttivideoista. Ja kommentoi, minkä remonttivideon sä haluaisit nähdä seuraavaksi. Ehkä Islan huone. Tällä videolla te tuutte näkemään, että minkälainen on meidän unelmien keittiö ja miten se on saatu tehtyä ihan alusta loppuun saakka. Sitä asiaan. Me muutettiin tänne taloon, niin se oli aika selvää heti alusta alkaen, että kun me nähtiin toi keittiö, it's gotta go. Jotain sille on tehtävä. Siinä oli niinku liesit tuulittimesta asti, kaikki oli pielessä. Kaapit, tasot, lavuaari. Se lavuaari ei mahtunut edes pestä niinku tuommoista uunipeltiä. Mm. Siinä on kaikki pielessä, mitä voi pielessä vaan olla, meidän mielestä. Ja olihan se aika vanha. Me tehtiin saman tien se päätös silloin, että kyllä me halutaan uusi keittiö tähän taloon. Koska meillä ei ole ikinä ollut sellaista custom made keittiöä, niin nyt olisi se tilaisuus. Että nyt tehdään semmoinen keittiö, joka toivottavasti kestää a lifetime. Meidän keittiöremontti alkoi siis jo viime kesänä sillä, että me alettiin suunnittelemaan, että minkälainen keittiö me haluttaisiin, että tässä talossa olisi. Eli me otettiin vähän mittoja tuosta vanhasta keittiöstä ja mietittiin täällä kotona, että mikä se värimaailma voisi olla ja mikä se tyyli voisi olla. Mm. Ja alettiin oikeastaan suunnittelemaan, että minkälainen se meidän unelmien keittiö oikeastaan on. Eli viime kesänä me kilpailutettiin tämä keittiöremontti ja löydettiin paras hinta-laatusuhde itse asiassa ihan tästä tosi läheltä. Ja lopulta me päädyttiin keittiöpalaveriin tänne ihan itse keittiöliikkeeseen. Et siitä tämä keittiön suunnittelu sitten alkoi. Mä tiesin, että tämä oli oikea mesta, minkä kanssa tehdä joku kaupallinen yhteistyö. Some business. Siellä oli dinosauruksia siellä mallikeittiöiden tiskien päällä. That's a sign. No miten se sitten alkoi? Me mentiin sinne liikkeeseen, istuttiin alas ja alettiin juttelemaan tämän myyjän ja keittiösuunnittelijan kanssa siitä, että minkälainen keittiö meillä tällä hetkellä on ja mitä me haluttaisiin siltä uudelta keittiöltä, että mitkä on meidän ne isoimmat kriteerit sille uudelle keittiölle. Ja silloin me listattiin näitä kriteerejä. Eli me haluttiin, että uusi keittiö on mahdollisimman minimalistinen ja yksinkertainen, ei mitään kahvoja ja vetimiä ovissa. Mm. Ja että olisi mahdollisimman semmoinen kestävä keittiö, että se taso olisi semmoinen, mikä ei mene pilalle, jos siihen kaatuu vähän jotain marjasmoothiea tai vettä tai kosteutta tulee. Sitten me haluttiin, että meillä olisi huullettu allas, eli se allas, joka tulee sieltä pöytätason alta, että siinä ei ole mitään semmoista uloketta. Että kun pyyhkii pöydän, niin sen saa helposti pyyhittyä kaikki sinne altaaseen. Ei mitään väkäsiä tai nykeröitä tai mitään bakteerin kerääjiä. Ja se allas oli myös yksi tosi tärkeä juttu, että se piti olla semmoinen kvartsi, komposiitti, musta, mahdollisimman iso allas, joissa ei niinku näy lika. Tai jos sä peset uunipeltiä, niin ettei ne niinku, valkoinen posliini on kumminkin posliini, se likaantuu tosi helposti. Nää tuli täyteen tästä läheltä ja sit alettiin juttelee. Keittiön suunnittelupalaveri oli ihan tosi mukava palaveri oikeastaan, että siinä käytiin läpi kaikki nämä meidän toiveet ja siinä oli tosi semmoinen moderni suunnitteluohjelma, missä laitettiin ne meidän keittiön mitat sinne ohjelman sisään ja sitten alettiin mittailemaan, että mitkä kaapit mahtuisi mihinkin ja siinä pystyi liikuttelemaan niitä erilaisia ratkaisuja. Päästiin näkemään ja kokeilemaan, että minkälainen keittiö olisi kaikista paras meille. Eikö me tässä vaiheessa tiedetty ihan tasan tarkkaan, niin kuin, että pitääkö haarukat ja veitset tulla tohon vai tuleeko tonne? Vai onko allas tässä kohtaa vai vähän tuolla päin? No sen lisäksi, että me siinä ekassa tapaamisessa suunniteltiin se meidän unelmien keittiö, me myös käytiin tutustumassa niihin keittiömateriaaleihin. Eli kierrettiin ympäri liikettä ja katsottiin kaapin ovia, erilaisia värejä, erilaisia pöytätasoja, erilaisia vetimiä, koneita, kodinkoneita. Ihan kaikki katsottiin ja nähtiin paikan päällä. Eli hirveästi budjettia meillä ei ollut tähän kokonaisprojektiin, joten meidän oli pakko karsia kaikista mahdollisista, mitä vaan pystyttiin. Kaikkea top of the line, maailman parasta ja kalleinta ei voi saada. Mm. Meillä tuli oma mikro. Me haluttiin mahdollisimman halpa liesituuletin, kun ei sitä näe, niin who needs it? Ja sitten meillä oli silleen, että me haluttiin niin astianpesukone, kun se integroidaan, siitä ei näy mitään. Se voisi olla mahdollisimman halpa. Siis me itse säästettiin varmaan aika paljon niissä kodin koneissa. Ja jääkaappi ei tarvitse olla integroitu,
se voi näkyä, jotta jos me halutaan vaihtaa sen, niin se on helppo vaihtaa vaan sitten johonkin toiseen. Me tehtiin myös säästötoimenpiteitä semmoisissa kaappivalinnoissa, että me ei haluttu ottaa semmoisia, mikä se on se apteekkarin kaappi, oli joku tosi kallis semmoinen, mistä vetää niitä semmoisia hyllyjä tälleen poispäin. Sitten me ei otettu sitä semmoista pyörivää, miksikä sitä kutsutaan. Joo, karuselli. Se oli ihan varma juttu. Se on turhin juttu ikinä. Ja mä oon tosi pahoillinen, jos mä loukkaan ketään, jolla on karuselli. Mut oikeesti kuka käyttää sitä karusellia? Sä heität sen kattilan sinne jonnekin nurkkaan ja sit sä kädellä haet sen, että se on kuin ei tää. Se on vähän niinku tunkis käden niin kuin jonnekin pesukoneen rumpuun. Ja se oli yllättävän kallis se karuselli, niin me ei otettu sitä. Joo. Kaikesta, mikä vaan pystyttiin vaan niinku minimoida kulussa, niin minimoitiin. Yksi asia, missä me ei haluttu säästää, oli keittiön asentaminen. Ei haluttu tehdä sitä itse, koska me oltiin kuultu, että se on aika millin tarkkaa työtä. Etenkin tämmöisessä kohteessa, missä mä tiedän, että mä oon maalannut täällä melkein joka ikisen pinnan, mikään pinta, mikään seinä, mikään katto, mikään lattia, mikään nurkka, mikään ei ole geometrisesti suora. Mä tiesin, että siitä ei tule mitään, jos me lähdetään asentamaan keittiöä, koska siellä kumminkin geometrisen täysin laaserin suora se pitää olla se keittiö, ne tasot ja sun muuta. Ei voi olla sille, että sä laitat lasin pöydälle, sit se lähtee valuun. Sen takia me haluttiin ammattiasentaja tänne paikan päälle. Eli meidän keittiöprojekti jatkui sitten sillä, että se keittiösuunnittelija tuli asentajan kanssa käymään täällä meillä paikan päällä vanhassa keittiössä katsomassa sen vanhan keittiön mittoja. Että ne mittasi sit laasereilla ja mitoilla ja tuli semmoinen turvallinen fiilis, kun suunnittelija ja asentaja oli käynyt itse täällä paikan päällä ja se vastuu tavallaan niistä mitoista siirtyi heille. Joo, luojan kiitos. Mittojen jälkeen niin siinä kävi sit silleen, että meidän pitää nyt sit purkaa tää koko homma. Ja purkaminen ja kaiken vanhan kaman, se liesituuletin, se kaakeli, systeemi ja kaiken sen purkaminen, siinä menee ihan sairaan pitkään, jos me sit tehdään itse. Mut joku muuhan voi tehdä se meidän puolesta. Me laitettiin Facebookiin ilmoitus, että hei, täällä vanha keittiö etsii uutta kotia, että annetaan hyvän kotiin. Ja se oli ihan tosi hyvä. Meidän keittiö tultiin purkamaan ja se sai uuden hyvän kodin jostain paikalliselta vapaapalokunnalta. Ja kuinka nopeasti se meni? Ja se oli siinä. Se oli oikeasti nopea juttu. Meillä on siellä nyt tyhjät pinnat. Mutta meidän pitää sinne tehdä sähköjä. Meidän pitää villottaa ja katsoa uusien lampujen paikat. Siinä meni hetki, kun purettiin vähän seinään, katsottiin, että putkia menee ja termostaatit ja pistorasiat. Me haluttiin tosi paljon pistorasioita sinne keittiöön, niin se meinaa, että sitten siellä pitää vähän jyrsiä, tehdä koloja silleen, että me saadaan sinne ne uudet pistorasiat. Liesituuletin oli vähän semmoinen hankalampi homma. Missään nimessä ei haluttu, että mitään liesituulettimeen hormia tai putkia jää missään näkyviin, vaan ne pitää mennä sinne uuden keittiön sokkelin alle piiloon, että incognito, we don't want to see it. Niin sen kikkaaminen ja niinku jyrsiminen ja niinku takominen, että me saatiin se putki niinku modattua silleen, että siihen tulee aikaisempi mutka, että se menee mahdollisimman lähelle seinää, ettei se jää näkyviin. Siinä meni hetki, mutta saatiin se tehtyä. Eli seinät tosiaan levytettiin kyprokilevyllä ja laitettiin saumanauhat ja mitotettiin silleen, ettei tullut ikkunan ympärille mitään niinku listoja tai mitään, että se menisi niinku just eikä melkein. Niin kuin se levy on se ainut pinta, joka jää sen ikkunan jälkeen, että ikkunat mahtuu aukeen hyvin, mutta et siellä ei mitään ylimääräisiä väkäsiä niin kuin peitelistoja tai mitään, niin se piti mennä just eikä melkein. Ja sitten piti tulla mahdollisimman tasainen ja sileä siitä seinästä, että me saataisiin siihen joku vesisuoja sitten, kun se keittiö asennetaan, ettei vesi mene sinne hirteen ja sitten se kosteus menee sinne hirteen. Levyjen jälkeen maalattiin sitten kaikki pinnat, pohja maalattiin, se monta kittausta ennen sitä maalausta muuten. Ja sit pohja maalattiin ja pinta maalattiin ja sitten tehtiin lattia. Mun isä ja mun veli tuli auttaa vinyylilankkujen asennuksessa ja se oli kyllä tosi nopeeta. Tehtiin ensin olohuone ja sitten se keittiö. Se vinyylilankku haluttiin sinne kauttaaltaan senkin takia, että se on niinku ihan erinomainen kosteuseriste myös. Et jos joku lähtee vuotaa tai jotain, niin se vinyylilankku pitää sen niinku aisoissa. Tää oli semmonen työvaihe, mikä oli pakko tehdä ennen keittiön asennusta. Aika monta vaihetta. Muuten tätä ei varmaan moni tule ajatelleeksi, kuinka monta juttua pitää tehdä ennen kuin me saadaan se keittiö. Keittiön katto me ainoastaan maalattiin pohjaan pintaan ja sitten lamput laitettiin sinne. Eli me kokonaan suunniteltiin sinne uusi valaistus ja haluttiin sinne LED-valot, koska ne on niin hyvät ja kirkkaat. Ja se näyttää nyt modernilta se valaistuskin. Me saatiin pohjatyöt vihdoin ja viimein valmiiksi, niin oli asennuksen aika. Ja
me pitkään pidettiin peukkuja ja sormia ristissä ja kaikkea, että kun me tiedettiin, että on tulossa kaikki kodinkoneet ja keittiöt ja kauheasti kaikki paketteja ja auto kuormittain saapui tänne lähetyksiin, niin me toivottiin, että joku kantaisi ne sisälle. Me toivottiin, että toivottavasti ne kuljettajat kantaa, että tämä on semmoinen joku pakettipalvelu, että ne tulee tänne. Mut miten siinä sitten kävi? Me jouduttiin kantaa ne kaikki itse sisälle. Saat onneksi iso ja vahva. Mm. Ja siitä alkoi se asennus. Asentaja saapui tänne ja 2 päivää se oli tehnyt kaiken, lähes kaiken. Me nähtiin silmänräpäyksessä, kuinka meillä oli lähes valmis keittiö. Ja silloin, kun me seurattiin sen asentajan työskentelyä, niin me niin kuin tajuttiin jo toisen kerran, että onneksi me ei itse lähdetty tekemään sitä asennusta, koska se oli niin tarkkaa työtä. Jokainen juttu piti mitata ja osaa asentaa just oikeaan kohtaan ja millin tarkasti. Ja se näytti niin haastavalta ja jos me oltaisiin tehty, niin meillä olisi mennyt varmaan kuukausi vähintään asentaa. No olisi varmasti. Ja se olisi ollut vino. Niin, koska siinä oli semmosia niinku työvaiheita. Sillä oli omalaiset työvälineet, että yksi ihminen pystyy asentamaan kaapin, niin se on tietynlainen jakkara. Et se, ja niinku, että se menee varmasti suoraan. Ja sun pitää ottaa huomioon kaikki kaapit, mitä on tulossa. Että jos tää heittää millin tohon suuntaan, niin sit se vaikuttaa niihin seuraaviin. Ja sitä vaan kun katsoin, niin sitä vaan tajus, että tässä on niinku niin paljon juttuja, mitä me ei oltaisi voitu ikinä. Me ei oltaisi ikinä selvitty. Meillä olisi voinut olla maailman kalleimmat raaka-aineet ja meillä olisi mennyt keittiöpäin B:tä, jos ei siinä olisi ollut pro-asentaja. Sitten ihan asennuksen viime metreillä meni pieleen. Siinä tapahtui väärinkäsitys sen suunnittelijan ja meidän välillä ja asentajan välillä. Välitilan levy, mikä meille tuli, meillä ei tullut kaakkelia eikä mitään lasia, vaan meille tuli semmoinen alumiinilevy. Ja se alumiinilevy oli väärän värine. Se oli hirveetä katsoa, kuinka se viimeinen niin kuin kerma siihen kakun päälle oli väärän värinen. Ja sit se pitää repi pois. Ja se oli ihan hirveetä. Onneksi oli ammattilainen. Niin kuin, että se laatutakuu oli niin kuin tämän firman ja asentajan välillä. Ja se kuuluu siihen, että jos siinä tapahtui tällainen misunderstanding, niin se kuuluu siihen, että se vaihdetaan. Otti sen pois ja ei tuhoutunut mitään. Jäi vähän sen niin kuin sinne levyn taakse semmoista niin kuin pieniä naarmuja sun muuta, mutta sille mitään väliä, kun siihen tulee se alumiinikosteuseristesysteemi siihen päälle. Siinä meni 2 viikkoa, sitten se venähti, se keittiö niin kuin final completion. Kun keittiö alkoi olemaan ihan loppusuoralla valmiina, niin sitten me vielä suunniteltiin, että mitä minkäkin kaapin sisälle laitetaan. Ja tätä varten me sitten ostettiin erilaisia sisuksia niihin kaappeihin ja laatikoihin. Et ostettiin lusikka, haarukka, veitsilaatikkoa ja sitten semmosia laatikoiden jakajia. Et niitä, ne on paljon monikäyttöisempiä ne vedettävät laatikot, kun pystyy jakamaan sen tilanne, miten sen käyttää. Sitten ostettiin semmoset liukuestematot jokaisen laatikon sisälle, että ne tavarat pysyy paikoillaan, kun niitä kaappeja avaa. Eikä tule kosteutta sit niistä kattiloista ja pannuista ja blendereistä sitten, että se on niinku kosteussulku. Haluttiin panostaa just näihin viimeisiinkin yksityiskohtiin, että saadaan just semmonen unelmien keittiö, mitä me ollaan aina haluttu. Eiköhän lähteä katsomaan nyt, että miltä näyttää se meidän unelmien keittiö verrattuna vanhaan keittiöön. Katsotaan nopeasti tässä, että miltä se vanha keittiö näyttikään. Kaikki nuo kaapin ovet, kun ne on vähän tuollain vinksallaan. Kaikki ja vähän heiluu. Ja mökkitunnelmaa, metsästyspirtti. Ja sitten katsotaan, että miltä näyttää meidän uusi keittiö. Wow! Vitsi miten modern. I can't believe it. Ja on se hieno. Se on kaikessa yksinkertaisuudessaan hieno. Ja tää keittiö sopii mun mielestä tosi hyvin meidän tähän taloon. Ja tästä tuli aika kiva yhdistelmä uutta ja vanhaa. Saatiin tää vanha leivin uuni sulautumaan hyvin tän uuden modernin keittiön kanssa. Joo, mä en olisi silloin ihan ekas vaiheessa uskonut. Niin kuin mä en osannut nähdä sitä loppuun asti, että miltä tää tulee oikeasti näyttää. Vasta kun se on kokonaan valmis, niin näkee, että tästä tuli sweet deal. Ja oikeastaan hauskinta tässä koko keittiöprosessissa oli se, että me saatiin itse suunnitella se tämän suunnittelijan kanssa alusta loppuun saakka. Saatiin itse valita joka ikisen kaapin paikka ja väri ja tyyli ja malli. Ja sit se on niin siisti nähdä nyt se lopputulos, koska se on täsmälleen samanlainen, mitä me suunniteltiin se kesällä. Mm. Ja nyt mä toivon siitä, että meidän ei tarvitse tehdä enää mitään näin suurta. Tää oli varmaan tämän koko talon suurin niin kuin urakka, toi keittiö. Voidaanko nyt sanoa, että me ollaan loppusuoralla? Talo on lähes valmis. Kyllä me selvitään. Niin kuin kaikissa tällaisissa isoissa hommissa, niin kaikki ei voi aina mennä niin kuin Strömsössä. Eli mitä me tehtäis toisin tässä keittiöremontissa, jos me nyt tehtäis tää kaikki ihan alusta ihan uudelleen, on se, että meillä ei oo
uunipelleille uunin alla sitä semmoista vetolaatikkoa, mihin menee pellit. Ja nyt moni on silleen, eihän toi ole punainen ja keittiö, toi on ihan pettä. Mutta kun se oli tosi tärkeetä, mulle oli yksi tärkein juttu, oli se komposiitti pöytätaso. Ja siihen pöytätasoon kuului se, että jos sä haluat näin ohuen pöytätason, niin siihen ei voi laittaa sitä. Se oli semmoinen paloriski. Se oli joku turvallisuus, niin kuin semmoinen direktiivi oli, että meillä ei ollut tarpeeksi pelivaraa siinä niin kuin pöytätason hellan ja hellan alla, että se voisi olla turvallista. Niin sit se olisi, hei, safety first, mä oon valmis tekemään kompromissin. Toinen asia, mitä me ei tajuttu suunnitteluvaiheessa, oli se, että me otettiin kuivauskaappi, joka sijoitettiin keittiön ihan tänne oikeaan laitaan. Ja jostain varmaan sit säästettiin just niin väärässä paikassa, mutta meidän kuivauskaapista puuttuu semmonen metallinen kosteuden kerää ja se mikä kerää sen veden. Eli nyt kun me laitetaan tänne kuivauskaappiin mitä tahansa, niin se vesi valuu tohon pöydälle. Kolmas asia, mikä ei ole mikään deal breaker, se on ihan meidän oma problem. Pistorasiat. On erilaisia pistorasioita, jos haluat piilotettavan pistorasian, seinään upotetun pistorasian, pinnallisen pistorasian. Se olisi pitänyt tietää etukäteen ja vähän olisi ollut siisti semmoset tosi syvälle upotetut, mitkä on niinku tavallaan seinän kanssa samassa tasossa ja ne saa ehkä jopa silleen kiinni, että niitä reikiä ei näy. Mutta sitä ei tajunnut jotenkin, että se olisi pitänyt silloin etukäteen päättää jo. Joo. Et ehkä jos me tehtäisiin uudelleen keittiö, niin kyllä me mietittäisiin ja suunniteltaisiin ehkä vielä niitä pistorasioita. Niin. Mutta mä tykkään noista, meillä on paljon virtaa ja pistorasioita muistakaa, ei voi ikinä olla liikaa. Siinä se meidän keittiö nyt on. Siis kaikessa lyhykäisyydessään. That's what it is. Meidän unelmien keittiö. Nyt te näitte sen ja päästiin vihdoinkin tekemään siitä se video. Ja nyt me edetään seuraaviin haasteisiin. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Ja olisi kiva kuulla, mitä te tykkäätte tästä meidän keittiöstä. Onko parempi kuin toi edellinen? Ja kommentoikaa vaikka alle, että minkälainen on teidän unelmien keittiö. Se luultavasti on ihan erilainen kuin tää meidän oma, koska meitä on niin moneksi. Mutta olisi kiva kuulla. Unelmia on monenlaisia ja ne tulee monissa eri muodoissa. Pitääkö me mennä takaisin tekemään lumihommia, hei? Täällä on kertynyt ihan sairaana lunta, kun ollaan oltu 10 päivää Seinäjoella. Otetaan lapiot ja pistetään hösseliksi. Villanen on leppä päälle. Sitten mennään! Kiitos ideokeittiöt! Kiitti! Tää on niinku lunta enemmän kuin mitä mä oon nähnyt mun koko elämäni aikana. Kaikki lapsuus ja kaikki yhteen laskettuna. Onneksi mulla on tää itse tekemä lumilapio, että mä saan ne lumet pudotettua. Eikä näitä hommia. Onks tää ihan normaali omakotitalo asumismeininki? Sulla ei oo mitään valjaita. Thomas, minun vähän pelottaa.